28 festari. Tai 28 meillä oli sellainen kesän festarilista rap. Me tehtiin sellainen biisit. Se löytyy YouTubeista Atomi Rotta. Siinä on mun mielestä 28. Joo. Tota, puolivälit mennään avaan. No, tää on ihan niinku tavallaan Raneen tutustuttiin silleen, Rane muutti takaisin Suomeen, etti vähän bändikumppaneita, katsoi vähän uusia tuulia. Meillä oli sellainen pumppu jossain vaiheessa sitten. Aika nopea kävi selväksi, alettiin tykittelemaan tätä Atomilla. Meillä kolmella on enemmän aikaa duunaa hommia ja sitten huomattiin, että pannaan tästä ihan uusi homma. Että silleen, tämä on ihan oma juttu, täysin oma. Että lokakuun alkuun ensimmäinen single ja video. Sitten meillä on semmoinen erikois yllätys tulee toka juttu tota perään siihen, toinen single vuoden loppuun ja tota eka se, siis se seuraava levy julkaistaan, mä sanoisin helmikuussa, että tavallaan koko ajan duunataan sitä näiden keikkojen tota välissä, ja se on silleen ihan hyvä, koska ne ruokkii toisiaan, että keikoilla tulee sellaista niinku joka keikan tavallaan voi löytyä jotain uusia juttuja ja sit se fiilis. Tää on kuitenkin vielä semmoinen prosessi, että me niinku oikeesti opetellaan tätä juttua vielä. Että kaikki on niinku yksi pallo, keikat, studiohomma ja niin, silleen niin. Kaikesta löytyy jotain ja ruokkii. Menee eteenpäin, se pitää sanoa, että kyllä koko ajan kulkee. Ei meillä ole kuin yksi levy takana, niin kyllähän auringot lähtee ja aurinko on kova sen takia ja hima taas, kun väki tuntee. Niin. Että aurinko sen soittaa, niin kyllä se näki tänään tuo kenttälaulo. Laulu mukana helvetin komeasti, että onhan se nastaa. Joo, se on keikat sellaiset. Sama mitä jengi sanoo, että on se kiva soittaa, kun hiippaa, ryhmä laulaa mukana ja niin, tykkää niin. Siitä. Se vuorovaikutus pääsee oikeuksissa niissä jutuissa. Aivan mieletön. Okei, okay. Aivan mieletön. Oli siis mä meinasin panna ihan kova. Joo. Ja siis toi todellakin jää kyllä niinku, no joka kerta täällä, mutta siis tossa huomas, että pääsee sellaisille tietylle levelille, ettei kelaa, vaan tavallaan niinku ratsastaa sillä jutulla, niin nyt se tapahtui kyllä. No tää varmaan menee siihen niinku kärkisijoille kyllä, että kuten sanottu jo, niin tää on vähän yli vuoden vanha bändi, että kyllä tässä kaiken näköistä on tullut tapahtuttu. Niin, mä soitan nuotti kerrallaan ja vedän keikka kerrallaan, niin nyt ollaan tässä keikassa ja tää oli hyvä. Tää oli tosi hyvä. Atomi Rotta on ja menee ja me yritetään pysyä niinku perässä ja katsoa mihin se vie. Se sano nyt, että älkää nyt jumalauta jätkät alkaa yrittää kuvailemaan meikäläistä. Se niinku, me yritetään seuraa sitä niin tässä näin. Se on totta. Terkut Ilosaaren Rock kansalle 2015 Atomi Rotta. Tää oli, nähdään ensi kesänä. Todellakin. Tämä ei unohdu. Tää oli todella siisti juttu.